Siunatut ihmiset, tulen luoksenne, kun istutte seurakunnissanne, sano Herra. Tänä aamuna minulle on suuri kunnia tulla luokseni jälleen ja puhua teille Herran asioista. Olen tullut siunaamaan teitä, koska olen nähnyt parantumisen, joka tapahtuu tässä seurakunnassa. Näen paljon parantumisia, jotka tapahtuvat. Ensinnäkin näen jonkun, jonka jalka mätänee. Jalat mätänevät. Varsinkin näin, kuinka jonkun jalka mätänee ja siitä vuotaa mätää. Siitä vuotaa nestettä ja mätää. Sitten näin, kuinka siellä yritetään siivota ja puhdistaa sitä ja sitä aluetta, joka on likaantunut siitä märkivästä nesteestä. Herra on tuonut tämän minun tietoisuuteeni, ja sitten tuossa unessa, kun vain julistin, niin hän parantui Jeesuksen väkevässä nimessä. Sitten näin, että nainen, joka on rampa, parantuu. Hän ei kävellyt. Hän ei ole nuori, mutta hän parantuu. Ja näin, kuinka me juhlimme, kun Herra tuo hänen palvelijansa tuossa unessa. Kirkkaus lähtee hänen palvelijoistaan ja koskettaa häntä Jeesuksen väkevässä nimessä. Joten tänä aamuna haluan julistaa Jeesuksen väkevässä nimessä, missä tahansa olettekin kuulolla. Halki eri seurakuntien, missä tahansa olettekin, jopa he, jotka olette kuulolla kotona. Niin kauan kuin olette kuulolla ja kuuntelette tätä Herran ääntä, julistan Jeesuksen väkevässä nimessä, että Herran parantumisvoitelu tulee koskettamaan teidän sairauksianne ja tilojanne. Niin, että rammat nousevat ylös ja alkavat kävellä Jeesuksen väkevässä nimessä. Ja sokeat silmät tulevat avautumaan ja näkemään Jeesuksen väkevässä nimessä. Ja kuurot korvat tulevat poksahtamaan auki ja tulemaan sensitiivisiksi Jeesuksen väkevässä nimessä. Diabetes, verenpaine, munuaisongelmat, sydänongelmat, erilaiset sairaudet tulevat parantumaan Jeesuksen väkevässä nimessä. Joten olen julistanut teidän ja teidän rakkaimpanne ylle Jeesuksen väkevän veren, voiman ja auktoriteetin, jotka kuuntelette nyt tätä Herran ääntä.
Olen julistanut, että kaikki vammat ja sairaudet lähtevät teistä pois Jeesuksen väkevässä nimessä. Siunatut ihmiset, kun aloitamme. Tämä on hyvin, hyvin tärkeä, siunatut ihmiset, että Herra on päättänyt tuoda hänen parantumisvoitelunsa teidän yllenne. Tänä aamuna ennen kuin päästän teidät teidän pääsunnuntaikokouksiinne, olen julistanut Jeesuksen iankaikkisen veren voiman teidän sairauksienne ja tilojenne ylle. Sisällyttäen myös kaikki ulkomaat, tekin voitte vastaan ottaa parantumisenne nyt, koska ei ole minkäänlaista välimatkallista rajoitusta. Aasia, Australia, Uusi-Seelanti, Afrikka, Yhdysvallat, Eurooppa. Olen maininnut kaikki eri 5 maan osaa, sisällyttäen myös Australian ja Uuden-Seelannin. Ilmestyskirja, siunatut ihmiset. Kääntäkää kanssani ilmestyskirjaan. Herra sanoi, koska olet pitänyt käskyni ja pysynyt kestäväisenä. Minäkin pidän sinut poissa koetuksen hetkestä, joka on tuleva koko maailmaan koettelemaan maan asukkaita. Remember, I have said to you again and again that the phrase, the inhabitants of the earth, essentially refers to the rebellious, to the unbelieving, to the unholy Christians and unholy unbelieving. Muistakaa, että nämä maan asukkaat tarkoittavat niitä kapinallisia, epäpyhiä, jotka eivät ole uskollisia, pyhiä kristittyjä. And we saw very clearly that right now the Lord has spoken with me about the resurrection of the saints on March 4th, the year 2022. So if you are a guest in this church today, just know that here the Lord speaks directly to me by voice and visions and dreams, and I relate to the church that they may prepare for the glorious coming of the Messiah. Ja tänään Herra on puhunut kanssani pyhien ylösnousemuksesta liittyen siihen näkyyn, jonka sain 4. päivä maaliskuuta 2022. Jos olet uusi tässä seurakunnassa, niin haluan kertoa sinulle, että täällä Herra Isä Jumala kommunikoi suoraan seurakunnan kanssa. Daniel 12. Viites sananpaikkamme oli jae 2. Tämä on se, mistä Herra puhui. Sanoen, ja monet maan tomussa makaavista herävät. Toiset iankaikkiseen elämään ja toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. And so the Lord is saying that owing to the resurrection of Jesus, every single human being that has ever lived on this earth must resurrect, unless the rapture happens before you die. But every person must resurrect, but the destinations are different based on how you lived on this earth. Joten Herra sanoo, että kaikkien täällä elävien täytyy ylösnousta, riippuen sen Jeesuksen esimerkin mukaisesti. Mutta se, että mihin päädyt, se riippuu siitä, miten elit elämääsi tässä maailmassa. Kaikki tulevat ylösnousemaan Jeesuksen esimerkin mukaisesti. Paitsi, että määränpää on eri, ellei siis tiukasti perustuen sen mukaan, miten elit elämäsi tässä maailmassa. He, jotka olivat uskollisia Jeesukselle,
kunnolla uudesti syntyneitä pyhiä ja vanhurskaita. He tulevat nousemaan iankaikkiseen elämään Jumalan valtakuntaan. I don't know what I say, it's just Kwanzaa. Me, I say they will resurrect and enter everlasting life. He tulevat kokemaan ylösnousemuksen ja menevät ikuiseen elämään. And those that have been unbelieving, or they are born again and then they slide into sin, they will resurrect to go into the lake of fire. Ja he, jotka eivät ole olleet uskossa, tai he ovat olleet uudesti syntyneitä kristittyjä, ja sitten he lankeavat syntiin, he tulevat liukumaan sinne tulijärveen, helvettiin. Ja varoitus on hyvin selvä. Pohjautuen sen mukaan, miten elit elämäsi tässä maailmassa, sinä määrittelet oman ikuisuutesi, missä sinä aiot viettää sinun ikuisuutesi. He, jotka tulevat olemaan pyhiä ja vanhurskaita kristittyjä, he tulevat pääsemään iankaikkiseen Jumalan valtakuntaan. They together with the Christians that fall back to sin, they will enter the lake of fire because without holiness nobody will see the Lord. Sitten on myöskin se toinen ryhmä, jotka eivät usko. He tulevat liukumaan sinne tulijärveen, koska ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa yhdessä niiden kristittyjen kanssa, jotka lankesivat takaisin syntiin. So you see very clearly, blessed people, in the book of Revelation, chapter 20, I'm reading verse 4-6 with you in the church today. Joten näette erittäin selvästi siunatut ihmiset, ilmestyskirja, luku 20, jakeet 4-6, luen kanssanne, teidän kanssanne, jotka istutte seurakunnassa juuri nyt. I said I'm reading verses 4-6, Swahili. Luen jakeet 4-6. You say from verse 4, Revelation 20, I saw thrones on which were seated those who had been given authority to judge. Hän sanoi, ja minä näin valtaistuimia, ja he istuivat niille, ja heille annettiin tuomiovalta. And I saw the souls of those who had been beheaded because of their testimony about Jesus and because of the word of God. Ja minä näin niiden sielut, jotka olivat teloitetut Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden. Ja they had not worshipped the beast or its image. Ja niiden, jotka eivät olleet kumartaneet petoa eikä sen kuvaa, eivätkä ottaneet sen merkkiä otsaansa eikä käteensä. They resurrected. They came to life and reigned with Christ 1,000 years. Ja he virkosivat eloon ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1,000 vuotta. Verse 5, it says the rest of the dead did not come to life until 1,000 years were ended. Ja 5, mutta kuolleet eivät vironneet eloon ennen kuin ne 1,000 vuotta olivat loppuun kuluneet. So this tells you very clearly that the Lord is saying that all the benefit, all the recompense, the reward, that is happening in Revelation chapter 20, the throne and the coming back to life only applies to those who are born again, believe in Jesus and are holy. It does not appertain, it has nothing to do with those who are rebellious and don't believe or are unholy. Eli näette, että ilmestyskirja 20, nämä hyvitykset ja palkinnot kuuluvat ainoastaan heille. Nämä valtaistuimet, jotka ovat kunnolla uudesti syntyneitä kristittyjä ja pyhiä, nämä palkinnot ja valtaistuimet eivät kuulu niille kapinallisille. Ilmestyskirja 20:4. That is nothing to do with those who don't believe
Tämä ei liity heihin, jotka eivät usko tai ovat syntisiä. Ilmestyskirja 20 jakeet 1 eteenpäin. Näette, kuinka vihollinen on sidottu. Siksi näette, että he istuvat siellä valtaistuimella, ja kun he istuvat siellä, näette, että heille on annettu auktoriteetti. Saatana on heitetty pois 1000 vuodeksi ja sidottu. Hän sanoi, tämä on se ensimmäinen ylösnousemus. Ja 6. Sitten hän sanoi, autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Toisin sanoen Herra sanoi, että teillä ei tule olemaan mitään omaa ylösnousemusta, vaan te tulette jakamaan sen ensimmäisen ylösnousemuksen Jeesuksen kanssa. And so we all share, and that's where the scripture is always pointing you, that you may walk in holiness and be righteous, that when you die and that day comes when the Messiah takes the church, you will resurrect in your glorious bodies and share. You simply share the first resurrection. So the first resurrection is Christ Jesus resurrected. Joten kun vaellatte pyhyydessä ja vanhurskaudessa, niin tulette ottamaan osaa siihen ensimmäiseen ylösnousemukseen. Tämä ensimmäisessä ylösnousemuksessa te jaatte sen yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja saatte kirkastetut ruumiit. Ensimmäinen korintolaiskirja 15. Ensimmäinen korintolaiskirja 15 ja 20. Hän sanoi, mutta nyt Kristus on noussut kuolleista, esikoisena kuoloon nukkuneista. Sillä, koska kuolema on tullut ihmisen kautta, niin on myöskin kuolleiden ylösnousemus tullut ihmisen kautta. Joten näette selvästi, että hän sanoi, että Jeesus Kristus on se ensimmäinen ylösnousemus, ja me yksinkertaisesti vain jaamme hänen kanssaan sen ensimmäisen ylösnousemuksen. Hän sanoi erittäin selvästi, Daniel 12:13, että Danielille luvataan se ylösnousemus, joka on niille vanhurskaille. Hän sanoi Daniel 12:13, mutta sinä, Daniel, mene tietäsi loppuun asti, kunnes loppu tulee. Ja lepää ja nouse osaasi päivien lopussa, perintöosaasi. Saat silloin hyvityksen. Of the victory at the end, when finally the church wins, when finally you enter heaven, when finally you are rewarded, he calls it your allotted inheritance. Näette, kuinka Herra tekee tämän päivän kristitylle sukupolvelle seurakunnalle, tälle seurakunnalle kutsun, että lopussa te tulette olemaan voittoisia, kun seuraatte tätä tietä loppuun asti. And so the Lord Almighty is inviting you today to live a holy life, be born again in Christ Jesus, that when that day comes, you may enter everlasting life and receive an inheritance prepared for you in the kingdom of heaven instead of going to hell. Joten näette, että kaikki valtias Jumala kutsuu teitä olemaan pyhät ja vanhurskaat, kunnolla uudesti syntyneet kristityt, jotta lopussa tulette perimään Jumalan iankaikkisen valtakunnan.
Ilmestyskirja 3:10. Muistatte, kun hän sanoi, että te, jotka olette kestävä, olet kärsivällisesti kestäväisiä, niin hän tulee pelastamaan teidät koetuksen hetkestä. Now I want to warn you, give you a caution before I finish and allow you continue the Sunday services. Ja nyt haluan varoittaa teitä ennen kuin jatkatte sitten sunnuntaikokouksianne. The Lord has spoken with me about the coming of the Messiah. Herra on puhunut kanssani Messiaan tulemuksesta useasti ja uudestaan ja uudestaan. Ja tuossa keskustelussa olen nähnyt Messiaan tulemuksen, joten se totisesti tulee tapahtumaan. Jos annoin profetian koronaviruksesta 4 vuotta aikaisemmin, ennen kuin se tapahtui 1. joulukuuta 2015, ja jos annoin profetian sodasta Venäjän ja Ukrainan välillä 11. päivä tammikuuta vuonna 2021, ja monia muita profetioita, jotka tiedätte. Ja minun sanani eivät koskaan tyhjänä palaja, ja ne ovat täyttyneet sanatarkasti yksityiskohtia myöden. Siihen saakka, että globaalit uutisotsikot ja uutiset toistavat minun sanani. Sitten Herra sanoi, että jopa se profetia Messiaan tulemuksesta, se tulee täyttymään. Ja ainoastaan he, jotka kuuntelevat tätä ääntä parannuksen teosta ja pyhyydestä, tulevat pääsemään Jumalan valtakuntaan. Herra sanoo tämän erittäin selvästi. Koska Raamattu sanoi, että ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. Ja annahan kun tuon nyt tämän varoituksen, mikä saa aikaan, että tämän päivän kristityt tulevat sivuuttamaan heidän perintöosansa Jumalan valtakunnassa. Let me give you time. Turn with me to Luke chapter 9, all of you, verses 57-62. Kääntäkää kanssani Luukas 9, kaikki te, jakeet 57-62. Haluan, että kaikki te siellä seurakunnissa nyt avaatte tämän sanan paikan kynienne ja muisteenpanovälineidenne kanssa. Ja luette sen sieltä itse. Luukas 9, jakeet 57-62. Hän sanoi, ja heidän tietä vaeltaessaan eräs mies sanoi hänelle, minä seuraan sinua, mihin ikinä menet. Niin Jeesus sanoi hänelle, ketuilla on luolat ja taivaan linnuilla pesät, mutta ihmisen pojalla ei ole, mihin hän päänsä kallistaisi. Ja toiselle hän sanoi, seuraa minua. Mutta tämä sanoi, Herra, salli minun ensin käydä hautaamassa isäni. Jakeessa 60 hän sanoo, mutta Jeesus sanoi hänelle,
Anna kuolleiden haudata kuolleensa. Mutta mene sinä ja julista Jumalan valtakuntaa. Ja 61. Nyt kaikki istuvat siellä ja kuuntelevat minua. Vielä eräs toinen sanoi, minä tahdon seurata sinua, Herra. Mutta salli minun ensin käydä ottamassa jäähyväiset kotiväeltäni. Ja 62, mutta Jeesus sanoi hänelle, ei kukaan, joka laskee kätensä auraan ja katsoo taaksensa, ole sovelias Jumalan valtakuntaan. Tämä on se, missä on ongelma jopa seurakunnassa tänä päivänä. Muistatte sen ensimmäisen miehen, joka tulee Jeesukselle ja hän vapaaehtoisesti sanoi, että minä haluan seurata sinua. Ja sitten Herra Jeesus antaa hänelle sen hinnan, mitä tulee, täytyy maksaa Jeesuksen seuraamisesta. Ja Herra Jeesus sanoi, että se pelastus, jonka vastaanotit, on ilmainen. Joten kun olet vastaanottanut Jeesuksen armon ilmaiseksi, ilman maksua, nyt sitten seuraakin se Jeesuksen seuraaminen siitä. Siinä on hinta. Siinä on hinta, jonka sinun täytyy maksaa. Ja Jeesus sanoi tässä hyvin selvästi, että ei hänellä ole mitään paikkaa tässä maailmassa, omistusta. Ketuilla on luolat ja taivaan linnuilla pesät, mutta ihmisen pojalla ei ole mitään, mihin hän päänsä kallistaisi. Herra osoittaa tässä, mikä on se hinta, kun on todellinen Kristuksen seuraaja. Hän sanoi, että tämä maailma ei ole hänen kotinsa, ei hänellä ole kotia täällä. Jopa te kristityt, jotka olette päättäneet seurata Jeesusta. Tämä maailma ei voi olla enää kotinne. Monet tämän päivän kristityt haluavat seurata Jeesusta, mutta mitä tulee siihen, että he eivät voi antaa koko elämäänsä hänelle, koko sydäntänsä hänelle, he eivät kykene siihen. Jeesus haluaa koko sydämenne. Ja Jeesus itse tässä kutsuu hänet. Koska hän sanoi sille toiselle, että seuraa minua. Nämä ovat punaisella, nämä ovat itse Jeesuksen sanoja. Ja tässä näette, kuinka tämä mies haluaa mennä ensin hautaamaan isänsä. Todennäköisesti tämä isä on vielä elossa, eli hän haluaa mennä keskustelemaan sinne perinnöstä. Mutta Jeesus sanoi, että anna kuolleiden haudata kuolleensa. Ja Jeesus sanoi, ei. And Jesus tells him, no, don't get involved with people who are going to hell.
is telling him, go and proclaim the kingdom of God. Come and serve the Lord. Disconnect from that family. You have now gotten a new family. Give it your all. Give it your heart. Total. Ja Jeesus sanoi, että erottaudu niistä, jotka ovat menossa helvettiin ja julista sinä Jumalan valtakuntaa. Sinulla on nyt uusi perhe. Näette, että kolmas myöskin on vapaaehtoisena sanoa, että minä seuraan sinua, Herra. Mutta hän sanoi, anna kun menen ensiksi perheeni luokse sanomaan näkemiin. Hei hei. This is what is going to stop the present day church, even you the Christians who are seated in the church, from entering the glorious kingdom of God. Tämä on se, mikä tulee pysäyttämään tämän päivän seurakunnan, jopa teidät, jotka istutte siellä seurakunnissanne, pääsemästä Jumalan valtakuntaan. Tämä tulee pysäyttämään monet kristityt, myöskin te, jotka istutte nyt seurakunnissa, jos ette muutu. Te ette tule pääsemään silloin Jumalan valtakuntaan. Näette, että he tulivat sinne ihmeiden tähden, he olivat nähneet niitä valtavia ihmeitä, mutta kun Jeesus sanoi heille, että teidän täytyy antaa koko sydämenne, koko elämänne Jeesukselle, niin sitten he eivät pystyneet siihen, niin he kävelivät pois. Tämä on ehkä tapaus, missä seurakunnassa istuttekin. Olette nähneet, kuinka Herran kaksi väkevintä profeettaa on nostaneet monia rampoja, avanneet sokeiden silmiä, kuurojen korvia poksahuttaneet auki. Ja sitten näitte sen kaiken ja sanoitte, että minä haluan mennä tuohon seurakuntaan. Olette nähneet näitä valtavia ihmettekoja, Herran ihmeitä. They brought you. Jopa kiertueella. They are bringing the cripples, the blind, the deaf to the crusades, and many people are receiving the Lord. Maybe you saw that, and you have now come to church, which is a good thing. He toivat sinne kiertueelle niitä sokeita, rampoja, kuuroja, jotka nyt ovat parantuneet. He tekivät sitä, mitä Kapernaum ei tehnyt. Ehkä näit sen, ja se veti sinut mukaan seurakuntaan. Koska näiden ihmeiden tehtävä on evankelioida Jeesuksesta. On hyvä asia, kun tulet, mutta kuitenkin, muistakaa, kun tulet, kun nuo ihmeet ovat evankelioineet sinua. Et voi vain istua seurakunnassa ja sanoa, oo, nyt olen tullut, minä olen iloinen, täällä on ihmeitä. Ilman, että annat koko sydäntäsi Jeesukselle. Kun tulet seurakuntaan, kun näet nämä ihmeet ja tulet, se on voimallinen asia. Tämä on ihmeiden tie. Koska ne evankelioivat Jeesusta, tämä on se, mitä niiden tulisi tehdä. Capernaum, Bethsaida, and Chorazin that did not evangelize Jesus using the miracles of Jesus, they were judged eternally in the Bible. Capernaum, Bethsaida ja Chorazin, he eivät juhlineet niitä Jeesuksen ihmetekoja ja sen takia heidät tuomittiin ikuisesti kadotukseen. But the Lord is saying that in this scripture, in this warning we have here today, these people saw Jesus doing miracles. And they wanted to follow him without giving him their total heart, all their heart, and soul, and mind. Mutta Herra sanoi, että tässä ihmiset näkivät ihmeitä ja halusivat seuraa Jeesusta, mutta he eivät antaneet hänelle koko sieluaan, eivätkä henkeään, eivätkä sydäntään, eivät itseään täysin hänelle. And that's why when you come from the crusade, you have received, so many have come to church today, it is very important. That you give Jesus all your heart. Joten nyt kun olette tulleet sieltä kiertueelta seurakuntaan, olette nähneet näitä ihmeitä, niin on tosi tärkeää, että te annatte koko sydämenne Jeesukselle. And that's why you see some people can start serving God when they are serving God in the house of the Lord. Then a short time you see they fall away. Why? They never gave their hearts totally to Jesus.
Siksi näette ihmisiä, jotka tulivat Herran huoneeseen ja alkoivat palvelemaan Herraa, mutta pian he lankeavatkin pois. Miksi? Koska he eivät koskaan antaneet koko sydäntään Herralle. He lankeavat luopumukseen. Jakeessa 62 hän sanoo, mutta Jeesus sanoi hänelle, ei kukaan, joka laskee kätensä auraan ja katso taaksensa, ole sovelias Jumalan valtakuntaan. So when you see these miracles, the doings of Jesus in this land, the blood of Jesus, the power of the cross of Jesus, the power of the blood of Jesus, and you come to church, that's a wonderful thing. But he's saying you should never look back. You have to give all your heart to Jesus and move forward with him until you see the kingdom of God. Ja hän sanoo, että teidän ei tulisi koskaan katsoa taaksepäin, vaan antaa koko sydämenne Jeesukselle ja mennä kohti Jumalan valtakuntaan, kun näette Jeesuksen valtavan veren ja ristin voiman ja auktoriteetin. Okay, again, you have just said something else from what I say, but that's all right. I said that when you see this, kun näette nämä ihmeet tapahtuvan, se on upeaa. Tämä on Jeesuksen veren auktoriteettia. Sitten tulet seurakuntaan. Herra sanoo, nyt teidän täytyy antaa teidän koko sydämenne, kaikki sydämme, koko sielunne ja seurata Jeesusta. Älkääkä koskaan katsoko taaksenne. Siksi Jesaja 29 ja 13 hän sanoo. Jesaja 29 ja 13. Hän sanoi seuraavaa. Ja Herra sanoi, koska tämä kansa lähestyy minua suullaan ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana. Ja koska heidän Jumalan pelkonsa ja palvontansa on vain opittuja ihmiskäskyjä. Ja tämä on se tilanne Kristuksen seurakunnassa juuri nyt. Ja tämä on se ero meidän täällä, jotka olemme parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyössä noiden muiden ulkona tuolla. Mutta jopa tässä palvelustyössä, he, jotka eivät ole antaneet sydäntään kokonaan Jeesukselle, voitte nähdä heidät. Voitte nähdä, kuinka he jatkuvasti lankeavat pois, ovat langeneet pois. He eivät tule koskaan pääsemään Jumalan valtakuntaan. He eivät ole antaneet täysin sydäntään Jeesukselle. Kaikki voivat nähdä heidät selvästi, keitä he ovat, kuinka he palvelevat. He palvelevat puolisydämisesti. He eivät ole omistautuneet täysin Kristukselle. Tarkoittain, että auratessaan he katsovat taaksepäin. Tämä on se, mistä Herra varoittaa. Johannes 2, jakeet 23-25. Johannes 2, jakeet 23-25. Hän sanoi, mutta kun hän oli Jerusalemissa pääsiäisenä, juhlan aikana, uskoivat monet hänen nimeensä, nähdessään hänen tunnustekonsa, jotka hän teki. Mutta Jeesus itse ei uskonut itseänsä heille. Sen tähden, että hän tunsi kaikki. About mankind, for he knew what was in each person.
eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, sillä hän tiesi itse, mitä ihmisessä on. Hän varoittaa, että hän oli siellä juhlan aikana ja ihmiset näkivät ne ihmeet ja merkit, mitkä hän teki. Ja he tulivat ja sanoivat, me uskomme sinuun. Hän näki, että he tulivat sinne ihmeiden tähden, mutta he eivät olleet kykeneviä omistautumaan täysin Jeesuksen seuraamiseen. He eivät antaneet koko elämänsä hänelle, seuraten häntä. Jeesuksen seuraamisessa on hinta. Sinun täytyy olla valmis jopa hylkäämään sukulaisesi ja laittamaan Jeesus numero ykköseksi. Sanonko minä, että jätät perheesi? En, ei. Vaan sanoin, että Jeesuksessa tulee numero yksi sinun sydämessäsi. Ja kaikki muu, mitä nyt teet, sitten pyörii Jeesuksen pelastuksen ympärillä. Hän on hyvin selvä tässä, hän kieltäytyi uskomasta heitä. Siksi Matteus 22. Jeesus vastasi. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi. Tämä on hyvin selvää, siunatut ihmiset. Kun he näkivät Jeesuksen tekevän niitä monia ihmeitä ja merkkejä, he sanoivat, Herra, me seuraamme sinua. Mutta Jeesus kieltäytyi uskomasta heitä. He sanoivat, Herra, me uskomme sinua. Mutta Jeesus ei suostunut luottamaan itseään heidän käsinsä. Ja Raamattu sanoi, koska hän tuntee ihmissydämen. Koska hän sanoi, että se on upea asia nähdä Jeesuksen ihmeet ja tulla seurakuntaan. Mutta seuraava vaihe on se, että annat koko sydämesi Jeesukselle. Tämä on se syy, miksi tulet seurakuntaan, jotta voit antaa hänelle koko sydämesi, koko sielusi, koko täysin itsesi ja seurata häntä. Olisi virhe tulla seurakuntaan, parannuksen töiden pyhden palvelustyön seurakuntaan, pelkästään ihmeiden tähden ja sitten, että olisi antanut koko sydäntäsi Jeesukselle. Näiden ihmeiden tarkoitus on voittaa sinun sydämesi täysin Jeesukselle. Ja siksi näette, että ei millään toisella seurakunnalla tai palvelustyöllä ole näitä ihmeitä. Ainoastaan täällä parannuksen teon ja pyhden palvelustyössä, missä Herran Jahven kaksi profeettaa palvelevat. Joten annetaan koko sydämemme Jeesukselle tänään tästä syystä, jotta voimme palvella häntä ja rakastaa häntä koko sielustamme ja sydämestämme. Sano, väkevä Herra Jeesus.
Teen parannuksen ja antaudun sinulle tänä aamuna. Ja vastaan otan sinut, Herrani Jeesus, sydämeeni. Herrakseni ja vapahtajakseni. Ja pyydän sinua, Herrani, pidättämään sydämeni täysin, jotta voin seurata sinua täysin, huolimatta siitä hinnasta, mitä tulee, kun seuraan sinua, kunnes saan minun perintöosani Jumalan valtakunnassa. Herra, määrää minun askeleeni ja täytä minut pyhällä hengellä ja aseta sanasi sydämeeni Jeesuksen väkevässä nimessä. Olen uudesti syntynyt. Olette vastaanottaneet sunnuntaikokoussaarnanne suoraan tästä. Eli nyt loppukokous pitäisi olla sitten juhlintakokousta. Ylistätte ja luette sanan paikkoja, koska olen jo julistanut Jeesuksen väkevän veren nostamaan rammat, sulattamaan, ottakaa vastaan, munuaiset, sydän, parantamaan teidät. Olen julistanut massiivisen Jumalan parantumisvoitelun, Jeesuksen voitelun, kaikkien teidän yllenne tässä palvelustyössä. Olen nähnyt juhlintaa. Herra näytti minulle juhlintaa unessa. Täällä pystyn näkemään asiat ennen kuin ne tapahtuvat. Hallelujaa. Olen julistanut, olen käskenyt Jumalan parantumisvoitelun, Jeesuksen veren parantumisvoitelun, nostamaan rammat, sokeat silmät avaamaan, kuurot korvat avaamaan ja parantamaan kaikki tilat auringon alla. Jeesuksen väkevässä nimessä. Olette vastaanottaneet sunnuntaisaarnanne, voitte juhlia koko lopun päivän. Jos ihmeet räjähtävät, niin soittakaa radioon. Kiitos.